Rami Kallio 42 ja Sastamalassa. Kalle Reunanen 30 Sastamala. Mä asun palvelusäätiön vuokra-asunnossa noin vuoden verran. Samoita palvelusäätiön vuokrakämpässä noin 3 vuotta. Palvelusäätiön vuokra-asunnoissa kuulin noilla asumisen ohjaajilta. Tähän asuntoon muutin toisesta palvelusäätiön kämpästä vuosi sitten. 3 vuotta sitten, noista ryhmäkodista. No hyvältä, kun on koko aikuisien asunut yksin. Sama täällä, että olin oikein innoissa, että pääsin muuttaa. Mun arkeen kuuluu tää jokapäiväinen tiskaaminen ja sitten pyykkiä pesin melkein joka päivä. Ja siinähän ne jätelkkarin kattelua tietenkin. Ja mun arkeen kuuluu ruuvanlaitto ja kämpän siivous ja pyykkien pesu ja television kattelu. Ja musiikin kuuntelu. Asumisen ohjaaja käy kerran viikossa. Aika tarvittaessa sitten enemmän. Että ystävät auttaa kyllä aika paljon. Ja kyllä mä nyt itse osaan lampun vaihtaa. Käyn töissä toiminnakeskuksella 5 kertaa viikossa. Kävelen aika kaverin kyyrillä. Käyn töissä 5 kertaa viikossa, kävelen. Niin, vapaa-ajalla minä katselen elkkaria ja siivoa ja tehdä ruokaa ja pesen pyykkiä. Samoin katselen televisiota ja pesen pyykkiä, tehdä ruokaa ja käyn lenkillä. Kerran viikossa on ollut ryhmäkokoontumisia ja sitten on ollut ruoanlaittoa ja kaikenlaista ja makkaranpaistoa ja näin poispäin. Niin, vapaa-ajan avustaja käy mulla aina kerran viikossa ja käydään lenkillä ja kaikkea tehdään. Katsellaan televisiota. No ystävät ja läheiset ovat tärkeitä arjessa. Sama täällä, että ystävät ja läheiset on tärkeitä ja joka päivä. Parasta omassa korissa on, että saa päättää itse menemisistä ja tulemisista ja olla niin kuin huvittaa. Ja pitää kämpää siistinä ja nukkua niin paljon kuin haluaa ja valvoa niin pitkään kuin haluaa. Ja... No haaveena niin olisi se oma auto, ettei tarvitsisi pyytää kavereilla kyytiä. Sama täällä, että haaveena on se oma mopoauto, että pääsisi ajelemaan ja kauppaan. Ja... No mä voisin sanoa semmoisia terveisiä, että kyllä tää aina vanhempien voittaa, että saa päättää itse menemisistä ja tulemisista. Semmoinen kämppä, mistä itse haluaa ja sidustaa oman maan mukaan.